evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard. Your large carrier items need to go in the overhead compartment. Your smaller ones underneath the seat in front of you. No niin, ollaan menossa moikkaamaan legendaarista Patrik Antoniusta, Suomen kaikkien aikojen kovinta pokerin pelaajaa ja Suomen rahalistan ykköstä. Joo, Patrik on asunut täällä Monacossa jo tosi pitkään ja onkin tosi siisti päästä näkemään, että millaista se herran elämä täällä oikein on. Sä oot asunut eka Vegasissa, nyt sä asut täällä Monacossa, niin miten sä oot oikeastaan päätynyt tänne maailmalle? Suomessa valitettavasti silloin siis niin kauan aikaa sitten ei ollut mitään systeemiä pokerin pelaajille verotukseen. Et nykyään on, että kaikki Euroopan unionin sisältä niin on verovapaata esimerkiksi. Silloin ei ollut. Eli mä olin vähän niin kuin pakotettu muuttaa veke. Niitä summia, mitä mä aloin voittaa, niin ne olisi ollut niin korkeat ne verotukset silloin, mutta mä muutin itse asiassa Sveitsiin eka vuodeksi. Okay. Ja sitten mä muutin sen jälkeen Vegasiin pariksi vuodeksi. Mä oon aina tykännyt Vegasista, mutta mä halusin kuitenkin, että mulla olisi Euroopassa se tämmönen niinku base koti. Itse asiassa mä en tykännyt Monacosta ekoina vuosina, kun mä olin täällä yleensä yksin. Mutta silloin mä käytännössä vaan pelasin pokeria täällä netissä ja kävin salilla ja vähän tennistä tuli pelattua joskus, mutta tuli oltua Vegasissa kuitenkin, vaikka mä asuin Monacossa, niin se 4-5 kuukautta vuodessa ja sieltä pelattuu kaikkia näitä suuria pelejä, mutta kaikki sattuu vähän niin kuin silleen sattumalta, mutta nyt mä oon niin kuin tosi tyytyväinen, että mä satoin muuttaa tänne Monacoon, että tämä on ollut ihan paras paikka mulle, että täytyy sanoa, että ihmisillä on ylipäätänsä, musta tuntuu, että niillä on aika väärä kuva Monacossa. Mutta se on vähän kaikkialla, kun sä menet turistina, niin sit sä näet sen vaan sen turistijutut. Ja niin kun, esimerkiksi kun mä oon täällä elän, niin mä en mene ikinä kasinolla. Mä en tiedä, onkohan mulla tuossa kasinolla niin viimeiseen 10 vuoteen tuossa pääkasinolla. Yeah. Täällä on parin tunnin päästä siistit laskettelumahikset ja tuossa on meri ja hienot golfkentät ja kaikki niinku puitteet normaalille terveelliselle elämälle. Että on tosi tyytyväinen tähän paikkaan. Monia ja itsekin kiinnostaa. Mä käyn ihan täysin tarkkaan tiedä, mistä aikoinaan silloin vuosia sitten toi sun koko pokeriura lähti käyntiin. Joo, se lähti loppupeleissä siis sattumalta, niin kuin yleensä varmaan kaikilla, kun ei se ole niin kuin ammattina nuorena, että hei, musta tulee pokeriammattilainen. Mutta mä aloin pelaa pokeria ihan siis muutaman friendin kanssa, niin ihan siis pienestä rahasta vaan korttipelejä. Ei ihan oikeat pokeria, mutta kuitenkin niin kuin meillä oli sököä ja jotain muuta sen tyylistä gamblingia. Mä olin ehkä 10-11-vuotias. Ja jos oli joku hyvä päivä, niin silloin voitti ehkä 5 markkaa. Eli sitä oli niinku ihan pennejä niinku, ja silloin tällöin pelattiin. Mutta silloin niinku mun ekat kokemukset. Mulla oli tenniskavereita paljon meidän tennisseurassa, niin niillä oli samat intressit, että me saatiin aika hyvät pelit sit pyörii treenien välissä ja sitten treenien jälkeenkin joskus. Niin siitä se vähän niinku lähti semmoinen enemmän into, että sitten me oli vähän isommat pelit jo, että Suomen markka-aikaa, niin jonkinnäköisiä satasia siellä pyöripeleissä. Ja vähän myöhemmin, kun mä olin 17-18-vuotias, niin me alettiin pelaa enemmän. Ja me alettiin pelaa myös niin viikonloppuisin kaveriporukan kanssa, just näitä mun tennisfrendejä. Et jos meillä ei ollut mitään tennisturnauksia tai liigapelejä, niin se oli kaikkein paras juttu, että perjantai-lauantai-illat niin tilattiin pizzat ja katsottiin urheilua ja pelattiin pokeria. Se oli ihan niin kuin parasta viihdet meille.
tuli käyty ulkonakin, mutta noit pokerit ja illat meni ihan hyvin ja meni joskus vielä niin kuin aika aamusella. Sitten tuli Ilari Sahamies kanssa kuviin noina vuosina. Me asuttiin tosi lähellä toisiin. Mä asuin Hakunilassa ja sä asuit Tikkurilassa. Mä kävin Hiekkaudessa pelaa tennistä ja se oli kaikki siinä ihan lähellä toisiamme. Niin se tuli meidän peleihin. Mä tutustuin Ilariin biljardisalilla Tikkurilassa ja se tuli pelailemaan ja huutelemaan kaiken näköistä kaikille. Se oli aika kova, se oli aika iso suu aina ollut Ilarilla. Ja, on edelleen. Ja siitä se lähti silläkin. Oliko sinulla ikinä mitään haaveammattia tai oletko sä ikinä ollut missään kesätöissä tai tehnyt mitään muuta? Siis ei ollut normaalia ammattia. Eli siis mä olisin halunnut olla ammattiurheilija. Tenniksessä mä olin ihan lupaava juniori, mutta se on kuitenkin todella vaikeaa, että pääsee tenniksessä sinne ammattilaiseksi saakka. Mutta se oli niinku mun tämmöinen haave, mutta mä myös tiesin sen, että mä näin, sen näkee jo aika nuorena, että missä menee maailman huippu, missä menee Suomen huiput, niin kuin Jarkko Nieminen. Millä tasolla se oli jo 14-vuotiaana ja mä harjoittelin Timo Niemisen kanssa aika paljon nuorena ja se oli Suomen kakkonen aika pitkä, että niin se oli vähän mun semmoinen mitta, että missä mä menen Timon kanssa, kuinka mä pysyn sen perässä, mutta tosiaan mä oon tehnyt itse asiassa aika paljon duunia niin kuin pienestä saakka, että meillä ei ollut mikään hyvä rahatilanne perheessä. Yksi mitä mä vähän kadun, niin mä aloin jakaa lehtiä, kun mä olin 11-vuotias, niin tää oli tosi niin kuin huono päätös sinänsä, että mä en voi vieläkään ymmärtää, että miten se voi maksaa niin vähäisen. Joka viikonloppu piti laitella kaikki nämä mainokset lehtien väliin ja jakaa kaikki nämä Vantaalla alueuutiset ja jotain tämmöistä. Ja siihen meni ihan älyttömästi aikaa. Siis muutama tyyppi lajitteli ne ja sitten me jaettiin ja meidän piti käyttää vielä autoa, koska niitä oli niin paljon, että ne painoi niin paljon. Ja me saatiin siitä joku 400-500 markkaa per kuukausi ja 4 viikonloppua. Se oli niin kuin, että saisi 20 € niin kuin siitä viikonlopusta ja siihen meni monen ihmisen monen tunnin duuni. Niin kuin. Se oli aivan siis, se oli mun mielestä laitonta, miten vähän siitä sain. Mutta mä sain siitä vähän rahaa, mä pystyin ostamaan tennismailat itse ja pääsin alkuun. Ja, siis mä kokeilin vähän kaiken näköistä, kun mä olin nuori. Sitten mä olin aina kaikissa muuttoduuneissa messissä Fajen kanssa ja tein jopa jotain puhelinmyyntiä. Kun mä olin 15-vuotias vähän mä en tykännyt siitä ollenkaan. Se jäi. Mutta sitten mä olin tennishallilla duunissa. Mä itse asiassa tein tämmöisen välttämättömän jutun, että mun oli pakko valehdella mun työnantajalle, että mä oon 15. Ja mä en tiedä, miten sen ei sit tsekannut mun ikää, mutta mä olin 14-vuotias ja pääsin duuniin tennishallille ja pyöritin sitä koko hallia, kassaa ja kenttiä ja koko sitä kahvilaa. Kaikki oli. Oliko tässä hiekkaharju? Hiekkaharju, joo. Mutta siitä mä sain niin kuin normaali palkkaa, mitä sen minimipalkka oli Suomessa silloin ja jännitteli jotain mailoja. Ja joskus 18-19-vuotiaana, kun ei ollut vieläkään pokerille lähtenyt rahat, niin mä tein vähän mallintöitä, mikä oli itse asiassa ihan hyvä siis loppupeleissä silleen, että siitä sai vähän tämmöistä esiintymiskokemusta, mikä oli mulla hyvä silleen, että mä pystyin olemaan vähän kameroiden edes, kun mä olin tosi ujo poika, kun mä kasvoin. Mä en tykännyt esiintymisestä ollenkaan. Niin siitä mä sain tämmöistä vähän kokemusta ja sitten se maksoi ihan hyvin rahaa, että se oli yhtäkkiä, teet parin tunnin duuni ja siitä sai tosi paljon niin kuin verrattuna muuhun, että jos teki pari mallikeikkaa kuukaudessa tämmöisiä kuvauksia, katalogeja tai mitään, niin niistä sai niin kuin saman verran kuin olisi ollut tennishallilla monena päivänä viikossa. Pienestä on lähdetty, niin miten sä silloin aikoinaan rakensit tuon bankrollin? Bankrolli lähti ihan siis 100-200 €, tai se oli siis markka-aikaa silloin. Sitten oli Suomessa jotkut joulukuun turnaukset, mä en muista mikä nimi, mutta tämmöiset kansainväliset turnaukset. Ja mä pelasin niitä vaan kun mulla ei ollut paljon rahaa.
Mä pelasin niitä turnauksia ja vähän käteispelejä, mutta silloin tämä oli 1999, niin mä laitoin nettiin ekan kerran rahaa. Helppi siirsi mulle 24H-pokeriin mun mielestä 200 euroa. $1, $2 pelit, pottiomahaa, lyhytkätistä. Mä en niin vieläkään osannut pelata, niin mä en ole laittanut mitään, en ole pelannut paljon. Mun pokeri oli aivan siis, mä en tiennyt, että pokeria voi pelaa oikeasti ammatiksi. Mä en tiedä, että on mitään maailmanmestaruusturnauksia. Mä en tiedä, että on pokeria televisiosta. Tämä oli kuitenkin niin alkuvaiheessa. Mä opin pelaamaan silleen, että tiedätkö, mä pelasin niin yliaggressiivisesti sitä pottiomahaa, että mä löin potin melkein joka kädellinen floppi lyhytkätisessä ja mä painoin joka floppiin ja mä painoin joka turniin. Ne pelaajat, ne ei vaan osannut pelata tuommoista pelityyliä vastaan. Et kyllä mä ymmärsin niin kuin mitä mä tein. Jos niillä olisi jotkut hyvät kädet, niin niiden tietenkin pitäisi vaan maksaa ja antaa mun bluffata. Mutta sitten ne reissas mut monesti, niin se oli tosi helppo kipata, kun ei ollut mitään. Mutta mä sain ne aika sekaisin silleen vaan pelkästään tuon lyömisellä. Että jengi laittoi sitten ne kalkut keskellä aika paskoilla monesti silloin, kun mulla sit oli. Mutta mä opin tällä tavalla pokerin pelaamisen, mikä mä luulen, että ei ole varmaan oikeastaan moni oppinut. Eli mä pelasin käytännössä kaikki paskakädet ja mä löin. Ja sitten mä vaan opin niitä tilanteita, että okei, tohon ei ole järkevää bluffata tohon. Tämän käden nyt voi kipata, tää on ihan superpaskakäsi. Mut hups, mulla oli se 200 euroa, niin 2 kuukauden päästä mulla oli melkein 30 000. Mutta mitä mä pelasin sen jälkeen, niin eli mä tein ne rahat aluksi tuosta pottiomahaa käteispelistä, lyhytkätisestä, mutta sen jälkeen, kun netissä ei ollut silloin mitään isoja pelejä, että suurin peli netissä silloin oli 30-60 limitti hold'em. Niin mä aloin pelaa sitä limit hold'emia, mistä mä en tainnut yhtään mitään. Mä aloin sitä 50, 10, 20 vaan ja mä pelasin aivan siis surkuhupasesti sitä, mutta sitten mä siinä kehityin nopeasti. Mä avasin Ladbrokesille tili ja aloin pelaa siellä. Siellä oli kai suurin peli 50-100 limit hold'em. Niin mun peli muuttui nyt, että mä menin pottiomahaan. Mä pelasin aluksi no limit hold'emia turnauksia, pottiomahaan käteispelejä, niin yhtäkkiä mä pelaan limit hold'emia käytännössä 80-pinnaisesti ainakin netissä. 90-pinnaisesti yhden vuoden, koska se oli isoin peli, ylivoimaisesti isoin peli. Joo. Ja mä otin sit shottia siellä Ladbrokesissa ja mä pelasin sen hetken parhaat pelaajia vastaan. Ja tää on se, missä mä olin niinku tosi onnekas sen ajatuksen takia, että mä pystyn pelaamaan parhaita pelaajia vastaan maailmassa, ketä oli siis sen hetken ketä oli siellä suurimmissa peleissä, ne oli myös ne suurimmat voittajat ja parhaimmat pelaajat. Niin mä pystyin pelaamaan parhaimman pelaajan kanssa 30-60 limitti hold'emia. Ja jos mä sille hävisin tonnin tai 2, niin ei se ollut mikään iso diili, koska mä olin mulla oli tosi hyvät vipat, jos mä pystyin pelaamaan joku 2 tuntia, vaikka breikkasi eveniin. Mä sain siitä niin paljon itseluottamusta ja kokemusta ja mä näin, miten se pelasi ne kädet mua vastaan, miten se teki, miten se balanssoi sen peliä. Niin mä kehityin niin paljon siitä, että mä pelasin näitä parhaita vastaan. Ja sit ei mennyt montaa kuukautta, kun ne ei enää pelannut mun kanssa. Sitten sen jälkeen itse asiassa mä muutin mun käteispelit, niin se muuttui no limit hold'emiin, koska nettiin tuli isompia no limit hold'em pelejä. Ja tuli Prima Poker, yhtäkkiä siellä on 100-200 no limit hold'em ja 50-100. Ja mä katselin, että miten näin isoja pelejä voi olla olemassa. Sitten musta tuli no limit hold'em käteispelaaja vähäksi aikaa netissä, kun oli nämä isot pelit 100-200 ja 50-100 ja 200-400. Ja siinä vaiheessa mä pelasin välillä vähän liian isoipa bankrollille, että mulla tuli joskus päiviä, että mä hävisin 100 tonnia ja mulla oli silloin vaikka vähemmän kuin 1 000 000 bankrolli. Että silloin pystyi häviämään vaikka 20 pinnaa bankrollistakin yhdessä päivässä, mikä aivan oli. Jotain päiviä tuli liian iso swingiä, mutta sitten ne swingit, mä aloin voittaa, niin ne meni myös hyviä. Sitten mä oon aina odottanut aika hyvää bankroll managementia silleen, että mä oon ottanut niitä shotteja isompiin peleihin silloin, aina kun tuli lädillekin isompi peli, 200-400 ja mä menin sinne ottaa shottia. Jos mä häviin, niin sit mä grindan ne takas pienemmistä peleistä ja niin poispäin. Mutta ne on investointeja, että sä
kehität sun peliä, pelaat parempaa vastaan. Silloin kun mä laitoin nettiin sen 200 € joulukuussa ennen vuotta 2000, niin siitä mä laitoin voittoa. Mulla oli 2 kuukauden päästä 30 tonnia ja vuoden päästä siitä mulla oli yli 100 tonnia ja seuraavan vuoten mulla oli jo yli 400 tonnia ja sen jälkeen sitten seuraavan vuoten oli jo yli 2 miljoonaa. Ja ihan muutamassa vuodessa meni yli muutamaan miljoonaa ja sitten sen jälkeen on sitten antaa olla. No niin, kiitos peleistä. Oli aika epätasaiset tällä kertaa, mutta parhaamme koitettiin. Tämä on ihan huippupeli. Tässä kehittyy tosi nopeasti. No, mutta Jeba on nyt täällä Monacossa asunut edes kuin pitkään, niin mitä Suomi ja suomalaisuus sulle merkitsee? Ylpeänä mä aina Suomea edustan ympäri maailmaa, että vaikkei mulla Suomessa tullut oltua niin paljon viimeisen 17-18 vuoden aikana, mutta perhe on vielä Suomessa, vanhemmat, sisko, paljon frendejä, tuun pari kertaa vuodessa keskimäärin Suomeen. Haluaisin tulla enemmän, mutta elämäntilanne on monesti semmoinen, että on vaan niin paljon muuta reissua ja duunia. Luultavasti mä en tule Suomeen niin kuin muuttaa takas tulevaisuudessa, mutta eihän sitä ikinä tiedä, mihin elämä vie. Menee fiilikseen mukaan, niin se on kaikkein paras systeemi elämässä. Aina tärkeää kuulostella omia niin kuin vaistoja ja aisteja, mitä sydän sanoo. Ja toivottavasti tulevaisuudessa mä haluaisin varsinkin kesät olla Suomessa, että se on niin ylivoimaista aikaa. No, mutta hei, ensi kerran kun tulet Suomeen, me treenataan Antikaa vähän lisää, niin otetaan rematch. Yes. Cool. Joo, treenatkaa kunnolla. Silloin alkuaikoina siis mä pelasin niin paljon, että mä uskon siihen, että vaikka sä olisit kuinka lahjakas, niin siis sitä ei voi korvata kuitenkaan sitä kovaa työtä. Ja 20 saakka niin kuin mä oon ammatikseni pelannut, että siinä on 20 vuotta tullut. No niin, todella kova. Tullut täyteen nyt. Ja yhtä pitkä kuin meitä on tehnyt musaa duunikseen, niin äijä painanut pokeriuraa huipulla. Ihan siis varmasti pelasin 12 tuntia per päivä keskimäärin pokeria. Ja sitten kun mä en pelannut, niin sitten mä yleensä olin urheilemassa. Ja sitten mä vielä mietin aika paljon pokeria. Kun mä en pelannut, niin mä analysoin niin kuin kaiken näköisiä pelaajia ja tilanteita. Ja koska silloin ei ollut mitään muuta keinoa kehittää sun pokeria kuin vaan oma pää, että miten sä analysoit. Kaikki nämä kirjat, se oli hyvä, että mä en ikinä lukenut yhtään sivua mistään kirjasta, koska sehän oli aivan, ne ketkä oli kirjoittanut ne kirjat, niin sehän oli aivan niin kuin vanhentunutta tietoa ja mitä silloin niin kuin joskus aikoi sitten toimi. Että nykyään pokerin niin kuin kaikki nuo voi heittää ihan roskakoriin nuo vanhat kirjat. Ilmeisesti. Ehkä siellä on jotain fundamentaaleja, mitkä pitää paikkansa. Niin on se varmaan tämmöistä psykologista hyvää juttua, mutta siis mä en voi siis sanoa, koska mä en ole niitä lukenut. Mutta tuli tehtyä paljon duunia. Tuli pelattua varmaan enemmän käsiä kuin kukaan mun niin high stakes pelaaja netin takia varsinkin. Ja se oli yksi syy, miksi mun peli niin kehittyi niin nopeasti ja miksi niin, miten mä pääsen eteneen niin nopeasti niin kuin isoihin peleihin kanssa. Et mä pelasin vielä siinä vaiheessa, kun mä aloin pelaa netissä isoimpia pelejä, mitä löytyi niin kuin 2002 vuodesta, niin mä pelasin 4 vuotta putkeen ilman häviökuukautta. Mutta se oli aivan sairasta. Mutta se oli siitä johtuen, että mä pelasin paljon heads-upia, mä pelasin paljon tämmöisiä limittipeliä. Siis silleen, että mä pystyin pelaamaan niin kuin yhdessä kuukaudessa paljon enemmän käsiä kuin mitä live-pelaaja pelaa vuodessa. Jos laittaa paljon volyymiä sisään, niin että just tällaisella vaan analysoimisella ja pelaamisellakin voi kehittyä. Et nykyään musta tuntuu, että
tosi paljon monet proot ja muut, niin ne painottaa sitä opiskelun merkitystä. Ja totta kai on tullut solverit ja muuta, mutta siellä on, että jos sä pelaat 6 tuntia, niin sun pitää seuraavan päivän opiskelut yli 6 tuntia. Että hauskaa, että sä oot itse oppineesti pärjännyt niin kuin noin kovaa kuitenkin, että se on aika poikkeuksellista, mä luulen, lahjakkuutta. Ja miten sitten niin suomalainen pokeriyhteisö, että silloin kun sä aloitit, niin millainen meininki siellä oli? Miten mä näin sen, niin se oli aika niinku tämmöistä kilpailuhenkistä niinku suomalaisten kesken. Okay. Aika paljon tämmöistä, mä sanoisin, että vähän kateellista. Mä näin sen, että ei aina parasta toivottu kaikille. Että siellä olisi voitu siis tehdä asioita silleen, että autetaan toisia ja kannustetaan ja tehdään, niin kuin ollaan mukavia kaikille. Se ei ollut mikään optimaalinen, mutta mä näen ton niin kuin muissakin paikoissa, että ei se ole suomalaisten juttu vaan. Nykyään pitää sanoa vielä, että se on kyllä tosiaan nykyään kivempiä, että itse nyt kanssa reissannut paljon, kun on suomalaisia ollaan samassa paikkaa vaikka jossain Euroopassa, niin ei mun mielestä ole sellaista henkeä, että se on enemmän ehkä jos tiimihenkeä tiloitaan, kun muut pääsee pitkälle ja vähän semmoinen fiilis, että edustetaan Suomea yhdessä tai vaikka kasinollakin, että kun siellä on joku turnausviikko, niin siellä on tosi hyvä fiilis ja keskustellaan käsistä tosi avoimesti vaikka jossain turnaustauolla. Hyvä, että toi asia on muuttunut sit parempaan suuntaan sieltä menneisyydestä. Joo, ja kyllä se näkee, että se on muuttunut. Ja se oli niinku tosiaan, että tämä on tämmöinen niinku small sample size, että jos sä vaan laitat siis 6 pelaajaa vaikka tähän ryhmään, niin se on pieni ryhmä, että se on vaan sattu silleen, että siellä ei ollut maailman positiivisemmat tyypit tässä 6 hengen ryhmässä silloin. Juha Helppi, Aki Pyysing, Jani Vilmonen, Jani Sointula. Siis oli paljon niinku muitakin, ketkä reissaili tämmöisiä pikkureissuja, mutta niiden kanssa tuli tehty ihan ekoireissuja tämmöiseen. Viiniin tuli mentyä, St. Martinille 1 trippi. Helppi teki suomalaisena ekat isot menestykset maailmalla, Vegasissa ja muuallakin. Ja Sointula voitti jotain ja Helppi sai tosi hyvää niin kuin palautetta kaikilta. Se oli tosi jees, että se suomalaisena teki niin kuin ekan tämmöisen läpimurro, että hei, suomalainen voi pärjätä Vegasissa. Joo. Se oli mennyt tosi pitkälle, oliko se siinä 25 tonnia ja pelannut tosi hyvin. Mutta joo, näiden kavereiden kanssa tuli mätkitty kaikkea Kiinan pokeria kanssa ja siellä pyöri ihan suht isot rahat kanssa. Mutta ihan legendaarisia reissuja, kyllä se sattui ja tapahtui, niin kun käytiin vähän bilettää välillä ja siellä oli kaikennäköisiä tyttöystäviä välillä mukana ja nuo reissut oli ihan hyvin muistoja. Sun pelistä vielä, niin mitä sä koet, että on sun vahvuuksia ja mitä on sellaisia osa-alueita, mitä sä oot joutunut tietoisesti oikein kehittämään? Joo, hyvä kysymys. Mä tiedän kyllä mun vahvuudet ja se on tosi tärkeää tietää. Siis se on todella tärkeää, että sä tunnet itsesi hyvin, sä tiedät sun omat heikkoudet ja vahvuudet, koska jos sä oot rehellinen itsesi kanssa, niin sitten sulla tulee kyllä ongelmia pelissä. Eko on niin kuin tosi paha asia, että paljon tulee hävittyä rahaa, kun luulee itsestään enemmän mitä oikeasti on. Että pitää olla rehellinen itsensä kanssa. Mutta mä oon ollut aina siis tosi vahvuudet siinä, että mä oon just siinä hetkessä hyvin mukana, mitä tapahtuu tällä hetkellä. Pokerin oikeiden päätösten tekemistä, mutta river-päätökset, maksut riverissä, bluffit ja oikeiden petsikoon lyöminen riverissä. Ja myös niin kuin turnissä, mutta riverissä enemmän tämmöisten isojen päätöksen. Tämä on ollut mun aina suurin vahvuus. Mä oon aina omasta mielestäni tehnyt tosi hyviä päätöksiä riverissä. Mä oon tehnyt hyviä kippejä, hyviä maksuja, hyviä valuebettejä, lukenut hyvin sitä peliä. Kaikki tämmöinen tiede ja matemaattisuus siitä pokerista, niin mulle se on vaan semmoinen niin kuin suuntaan antava
Et mä en ikinä laske kaikkea aivan tarkkaan, että se on vaan niinku, että mä tiedän totta kai, että potocit pitää olla kohdallaan, mutta se on vaan semmoinen, että kunhan se on niinku lähellä se matemaattisesti oikeeta se päätös. Ja en mä näe siitä, että mun pitäisi sitä kehittää hirveästi että Isaac Haxton on niinku tämmöinen robottipelaaja, mikä on nykyään se on kehittänyt mun mielestä aika paljon hyvin semmoista 3D-fiiliä siihen peliin. Niin mut puuttuu niinku sen tietämysnäkemys tommoseen niinku kaiken GTO niinku strategiaan. Siis se on tosi tärkeää, mutta se on semmoista, mistä voi pelaajat voi mennä myös tosi niinku väärälle raiteelle. Jes, näin itsekin tällaisena live-turnausharjana, toki hieman pienemmissä peleissä, niin kiinnostaa, että onko sulla noihin turnauksiin mitään vinkkejä? Joo, on. Itse asiassa mun vinkit on tämmöisiä ei-teknisiä niin paljon. Eli nykyään kun sä katsot pelaajia, niin ne on puhelimessa. Ja ne kuuntelee musiikkia puhelimessa. Ne missaa kaiken tärkeän informaation. Kyllä. Eli ne tekee sitten huonoja päätöksiä pelaajia vastaan, ketä ne ei ikinä pelannut. Kun toiset pelaajat ei ikinä bluffaa, toiset on tosi tiukkoja, toiset superlöysiä ja ne voi tehdä pokerin pelkää päätöksen tekemistä, niin sitten mennään niinku, sanat siinä niin paljon tasoitusta muille, jos et sä tsiikaa, miten ne pelaa. Niin mä monesti jos mä en ole kädessä tai mä pelaan peliä, niin mä monesti katselen vaikka turnauksessa pelaajia, ketä mä en ole aikaisemmin pelannut niitä vastaan. Ja mä niin vaan yritän tehdä pienen tämmöisen johtopäätöksen, että okei, tämä kaveri pukeutuu näin, se juttelee näistä asioista, minkälainen pelaaja se on. Mut myös se niinku, pokerissa on tämmöinen juttu, että niinku, pokeri menee välillä aika psykologisesti ja on paljon tämmöisiä tilanteita, että hyviä pelaajia vastaan, niin sä voit johtaa niitä vähän väärään suuntaan, vähän eri petsisaisella, missä ei ole järkeä aina. Ja sitten turnauksessa on tää on yksi kans mun heikkouksista ollut, niin kun turnauksessa monesti on stackikoot, ei ole niin deepiä. Eli se menee vähän enemmän matemaattiseksi se peli. Eli sit pitäisi opiskella tuota GTOta. Et se on tärkeää, jos sulla on, sä tiedät mitä sä teet, jos sulla on 10 big blindia tai 15 big blindia tai 20 tai 25. Sun vaan pitää noilla pienimmillä stackikoilla pelata ne kädet tietyllä tavalla oikein. Et siinä ei ole niinku hirveästi muuta pelisuorituksia kuin se, mitä se GTO sulle ehdottaa. Niin kävisi noilla tuulella läpi sitä pre-flop pelaamista. Tosi tärkeää, että menee turnaukseen hyvällä mielellä, hyvällä asenteella. Niin, miten mä itse kanssa valmistaudun, niin siis on tärkeää, että mä nukun hyvin. Sitten mä saisin mulle henkilökohtaisesti, mä teisin sen pienen treenin sinä päivänä ennen. Jos on aikaa. Jos ei ole aikaa, niin ei se ole niin tärkeää. Mutta se on tärkeää, että sä oot levännyt, eli sä oot tosi sharppia, mikä tarkoittaa, että sulla on hyvä pinna, sä et tee huonoja päätöksiä. Jaksat pelaa sen koko päivän. Uusi päivä, otat aina hyvällä asenteella. Semmoinen asenne, että ikinä ei tiedä, onko tämä sun vika päivä, kun sä voit pelaa pokeria tai turnaus, että nautit pelistä ja elämästä, niin silloin se on kaikkein paras.